Hei, olen Kristiina Nemesanski. Vastaan meillä Revenue Managementista. Arvoistamme itselleni merkityksellisin on oikeudenmukaisuus, joka kertoo reiluudesta ja oikeudenmukaisuudesta ja pitää sisällään sekä yhdenvertaisuuden että tasa-arvon elementit. Oikeudenmukaisuus tarkoittaa minulle ennen kaikkea ihmisten kunnioittamista yksilöinä erilaisina ominaisuuksineen, mutta myös reiluutta kaikessa toiminnassamme sekä yrityksen sisällä että suhteessa yrityksemme asiakkaisiin että kumppaneihin.